Moikka! Mun nimi on Niko ja mä oon Veladolla projekti-insinöörinä ja mä ajattelin vähän esitellä teille tänään millainen mun työpäivä. Mut ihan ensimmäisenä pitää lähteä koiran kanssa lenkille, joten pitää vaihtaa vähän vaatetta ensin. Nyt olisi vaatteet vaihdettu ja koirakin tossa odottelee jo siihen malliin, että nyt pitäisi kovaa kyytiä jo mennä. Nyt olisi tavarat nosteltu auton kyyttiin ja lähdetään sitten seuraavaksi ajelemaan kohti työmaata ja käydään vähän katselemassa, että mitä siellä tapahtuu tänään. Nyt saavuttiin tänne työmaalle ja alettiin vähän oikeanlaista varustusta päälle ja tää vielä hetken matkaa tästä kävellä, että päästään tonne työkohteelle, niin palataan sitten asiaan. Siellä rupeekin jo näkymään sitten vähän koneita ja äijiä työn touhussa. Meillä on täällä tosiaan vaihteiden vaihtourakka menossa. Se mitä mä tulin tänne seuraamaan, niin on sitten kohtapuolin alkava käyttöönottotarkastus. Nyt päästiinkin sitten aloittamaan käyttöönottotarkastusta tuolla taustalla ja katsotaan, että kaikki toimii niin kuin pitää, niin päästään sitten luovuttamaan raidetta takaisin liikenteelle. Nyt olisi käyttöönottotarkastus suoritettu ja kaikki meni niin kuin pitikin, joten päästiin antamaan rata takaisin liikenteelle ja mä lähdenkin tästä sitten seuraavaksi taas kohti kotitoimistoa. Nyt olisi työmaalta tultu takaisin tänne kotikonttorille ja seuraavaksi mä lähdenkin sitten tekemään raporttia tuosta maastokäynnistä tilaajalle ja siinäpä se oikeastaan sitten tää mun työpäivä oli tältä osin. Ja huomenna onkin sitten aivan erilainen päivä, että huomenna ollaan aika lailla sitten kokouksissa kiinni. Itse asiassa koko päivä. Mutta hei, kiitti, että jaksoit katsoa. Moikka!